Me Sievillä halusimme kehittää turvajalkineen, joka suojaa myös jalkapöytää ilman erillisiä irrotettavia osia. Mä oon Mikko Sieviltä ja tutustutaanpa näihin vähän lähemmin. Kuvassa näkyvä keltainen suojus on Sievin kehittämä MetaShield jalkapöydän suoja. Se on valmistettu kevyestä poron XRD-materiaalista. Kuvassa näkyy, kuinka suojapalassa on poimuja, eli kanavia. Nämä mahdollistavat yhdessä hengittävän päällismateriaalin kanssa ilman kiertämisen ja kosteuden poistumisen jalkineesta. Hengittävyys on tärkeä tekijä kengissä ja töitäkin on mukavampi tehdä. Mukavuudesta puheen ollen Poron XRD on myös erittäin joustava materiaali. Molemmat kengät kuuluvat S3-suojaluokkaan ja niistä löytyy nämä ominaisuudet. Kengissä on myös alumiininen varvassuoja ja teräksinen naulasuoja. Nilkkurin varresta löytyy memory foam, joka suojaa iskuilta ja tuo pehmeyttä kävelyyn. Lisämukavuutta tuo kantapään alle integroitu Flex Energy-joustopala, joka sitoo syntyvää liike-energiaa ja yli 55% energiasta palautuu askellukseen. Näihin kenkiin tuo pitoa Traction Pro-kitkapohja, joka on hyödyllinen ominaisuus sisä- ja ulkokäytössä, koska säästyt turhilta liukastumisilta. Lisäksi kengillä on HRO-standardiluokitus, eli pohjat kestävät kuumuutta 300 asteeseen asti. Kiitti ja ensi kertaan.